time. Hello! Look at there! This is Finland! Ken kaihon tuntee. Suomessa olisi nyt omat rahat. Että tämä ei olisikaan valtio niin kuin muutama vuosi sitten valtionvirasto käytännössä. Jos 375 vuotta kerännyt pääomia, niin sillä olisi valtavat pääomat. Ja se voisi... Siinä oli koko päivä ja sitten minä yhtäkkiä vaan sattui silmät. Hetkinen tos. Perkele, siinähän. Liian lähellä. Ihan näkyy. Niin, melkein olisi voinut kompastua. Hei, mikäs Pekka on? Mikä? Tulikohan nämä meidän mölyt sinne nyt? No ei se mitään, meidän onhan näin. Salt Lake City. Talvikisat. Olympialaiset. Monennet. Talvikisat. Ne oli 20. Aika lähempää perulla. 19. Paparazzi.